Hei kaikki siellä kotikatsomoissa. Minä olen Ann. Ja minä olen Matt. Tervetuloa seuraamaan LPS-muotinäytöstä. Saanko esitellä kilpailijamme? Ensimmäinen kilpailijamme on Felicia. Hei vaan! Toinen kilpailijamme on Heather. Moikka moi! Kolmas kilpailijamme on Caroline, joka on tunnettu suurista hatuistaan. Mahtaakohan tänäkin vuonna valita sellaisen? Hehe, kiitos. Hei vaan! Neljäs kilpailijamme on Joanne. Moi kaikille, on kiva nähdä teitä täällä. Ja viimeisenä, mutta ei vähäisempänäkään, Brenda. Moikka moi kaikille! Kiitos tytöt! Ja tuomareina toimivat muotiasiantuntija Rose. Hei vaan! Kaupungin kuuluisin paparazzi Walle. Moi kaikki! Ja viime vuoden voittaja Brooke. Hei vain! Toivottavasti tämän vuoden voittaja on yhtä paras kuin minä. Ensimmäisenä kilpailijana toimii Felicia. Ja tämän vuoden teema oli vapaa-valintainen. Joten he saavat itse päättää, mitä he valitsevat asuksensa. Musiikkia maestro! Hänhän esitti toimistonaista. Mitäs tykkäätte, tuomarit? Sinähän olet aivan nätti. Minä rakastin noita laseja. Sehän oli ihan kiva esitys. Voisinko hakea vähän kahvia? Hae vain. Buujaa! No olihan se ihan hyvä, mutta minä olin kyllä parempi noin 5 vuotta sitten, kun minä esiinnyin ensimmäistä kertaa Budapestissa, ja minäkin olin silloin toimistonainen. Ihan ok. Seuraavaksi meille esiintyy Heather. Katsotaan, mitä hän on tänään pukenut päällensä. Mutta tämä oli aivan ihastuttava asu. Mitä se tuomarit piditte? Aivan ihastuttava asu. 10 pistettä ja papupakai merkki. Ihanaa. Kahvia, lalala, sain kahvia, lalala. Psst. Mitä? Lähetys alkoi jo. Anteeksi. Joo, olihan kiva asu. Tykkäsin tosi paljon, juu. No, oli sehän kiva. Tykkäsin kyllä. Mutta silti on parannettavaa. Huhhuh, mitä kommenttia. Mutta sitten onkin Carolinen vuoro. Minä arvasin. Hänellä on aina jonkun tuollainen hattu päällä. Mitäs mieltä olette, tuomarit? Peukut pystyyn vai peukut alas? Melko omaperäinen valinta, mutta onnistui kyllä. Sano K, sano A, sano HVII, se on kahvia. Kofeiini on kivaa. Mutta joo, ihan kiva hattu oli. Hassu hattu oli. Hehehe. Rauhoitu. En ikinä. Se oli aika outo valinta. Ja tosi outoa, en mä tykännyt ollenkaan. Ihan ruma oot. Huhhuh, mitä kommenttia, Brooke. Mutta sitten seuraavana onkin Joanne. Katsotaan, mitä hän on tänään pukenut yllensä. Yksinkertaisuus on kaunista. Vai mitä, tuomarit? Aivan oikeassa, Matt. Kaunista. Minä tykkäsin todella paljon. Avustaja! Niin? Kahvia lisää. Kyllä, sir. Ja sassiin. Joo, hyvä oli. Ja mä tarviin kahvia. Hei, minulla on tällainen samanlainen kaulakoru.
No, ihan sama. Ihan hyvä oli. Sitten viimeisenä, mutta ei todellakaan vähäisempänäkään, Brenda. Mitäs vaatteita hän on valinnut täksi päiväksi? Aivan totta. Vain yksi asuste voi olla koko asu. Vai mitä, tuomarit? Aivan oikeassa. Tämä oli todella söötti valinta. Tässä kahvinne, sir. Vihdoinkin. Juu, ihan kiva asuste oli. Tykkään sinisestä väristä, kuten tämä minun kuppini onkin. Hehehe. Outo, outo ja vielä kerran outo. Ettekö te nyt osaa vaatteita päälle pistää? Ihan naurettavaa. No, jokainen omalla tavallaan. Siinä olikin kilpailijamme. Ja muistakaa, te voitte päättää, ketä heistä voittaa. Elikkä nyt vain kommentoikaa tuonne alaspäin, kenen te haluatte voittavan. Voittaja saa myös kauniin kruunun. Mutta jos teillä kestää liian kauaa, niin tuomarit päättävät sen. Elikkä nyt vaan äkkiä kommenttia sinne päin. Joo. Ja nyt minä ja Ään menemme nauttimaan mansikkakakkua tuonne takahuoneeseen. Älä nyt höpötä. Höpötänpäs. Mutta juu, sanomme kiitos. Ja tästä nyt me lähdemmekin. Ja sitten tulee erillinen jakso siitä finaalista, eli ketä voittaa. Mutta juu, pikemmittä puheitta. Kiitos ja hei hei. Tässä vielä kilpailijat. Felicia, Heather, Caroline, Joanne ja Brenda.